Kuunnelkaa Kisapuiston yleisöä. Häkkilä. Häkkilän syöttö Haaparannalle. Sen jälkeen Karjalainen pudottaa Häkkilälle. Joka laukku! 1-0 Ketterälle. Tämän sarjan avausmaali. Hannes Häkkilä kiskaisee viivasta. Ja Ketterä siirtyy 1-0 johtoon. 3.46 ottelun avauserää jäljellä. Ja Hannes Häkkilä iskee imatrilaisten pudotuspelitaipaleen 2023 avausmaalin. Painava laukaus viivasta, sille ei mitään. Reima Ville Roos voi, joka on erittäin hyvin KV-maalilla ottelun aloittanut, pitänyt niillä muutamilla torjunnoilla, joita on täytynyt ottaa joukkuetta pystyssä. Karjalaisen sekä Häkkilän kiekottelu toimii. Kaksosen kautta kertaalleen käyttö, sen jälkeen takaisin Karjalainen. Ja se on erittäin millin tarkkaa työskentelyä, mitä paukuttaa Hannes Häkkilä ja paukuttaa Ketterän 1-0 johtoon. Niitä hetkiä, mitkä silloin ottelusarjassa nostavat adrenaliinia, mutta jälkikäteen eivät niinkään kuin Järventie, ja nyt on rankkari paikka. Se on rangaistuslaukaus, ja kukapa muukaan rangaistuslaukausta. No, kyllähän sieltä voi Joukko Kangasniemikin lähteä pilkkukisaa vetämään. Emil Järventie, ja nyt on mahdollisuus KV:lla rankkarista tasoittaa. Järventie hyppää ainakin vaihtoaition puolelle, joten se on rankkareiden spesialisti Okko Kangasniemi, KV:n kultakypärä, joka tulee tätä rankkaria seuraavaksi ampumaan. Ei onnistunut Ketterää vastaan runkosarjassa maalin teossa, mutta mitä tapahtuu rangaistuslaukauksesta? Okko Kangasniemi ratkaisi puolivälierä paikan Vantaalla rankkarista KV:lle. Mitä tekee Kangasniemi? Lipiäistä vastaan, tekee maalin! Tasoittaa 1-1. Okko Kangasniemi jatkaa siitä, mihin Vantaalla jäi. Torstai-illalle tulee jatkoa ja Kangasniemi osuu rankkarista jälleen. On tulikuuma lapa. Tässä hallissa hän siis oli Saipa sopimuspelaajia vielä hetki sitten viime kauden päätteeksi, mutta nyt on niin sanotusti free agent. Tämän kauden jälkeen Okko Kangasniemi kakkaa syöttää Samu Tuomalalle. Tuomala, mitä tekee Ketterän taidokas hyökkäjä? Pudottaa kaksoselle. Häkkilän puolen vaihto. Henri Karjalainen, Haaparanta lataa 2-1! 33 sekuntia tarvitsee Ketterä ylivoimalla aikaa ottelun toisen maalin tekemiseen. Ja Imatran oma kasvatti Mikko Haaparanta toisen erän ensimmäisen imatralaismaalin tekijänä. Ketterä iskee molemmat osumat ylivoimalla. Ja seuraavaksi ei auta Reima Ville Roosin muuta kuin katsoa taululta hidastuksia. Karjalaisen aivan käsittämättömän loistavaa syöttötyöskentelyä, mitä tässä sarjassa on aikaisempinakin vuosina nähty. Pelipää, pelitaidot, kiekolliset ratkaisut, ne ovat ehdottomasti sarjan kärkipään luokkaa. Henri Karjalainen oli Mestiksen viime kauden paras pelaaja. Jere Vertanen samassa kääntää Järventie peliä. Taustalta nousee Jesse Pelaamo, Järventie loistava syöttö Ruusulle. Ja kiekko on maalissa! Kiekko on maalissa, se menee Ketterän puolustuksen aikamoisen sekoilun jälkeen sisään 2-2. Se on Elias Ruusu, joka on maalin tekijänä. KV-puolustaja, joka oli avauserätauolla meillä haastattelussa. Perään kuulutti hieman aktiivisempaa peliä omilta ja nyt nähdään sitten aktiivisempaa maalille ajoa. Emil Järventie tässä ja Ruusu ja se pomppii Hokkasen varusteesta. Pääseekö Ruusu vielä toistamiseen? Kiekolle tässä pääsee ihan selkeästi toimittaa ja se pomppii lavasta sisään, niin kuin näkyy. Lukemat 2-2. Ja ennen kaikkea, kun on kuka muukaan maalin edustalla kuin Järventie paikalla. KV saa paletin pyörimään, henge rullaamaan ja sinne painuu! Kantola lataa 3-2! 11.36 jäljellä ja KV ensimmäistä kertaa tänä keväänä pudotuspeleissä johtoasemassa. Oskari Kantola maalin tekijänä ja se tulee Kantolalle makeaan paikkaan. Tämän kevään toinen osuma Kantola osui Vantaa-sarjassa kertaalleen. Vehmas rauhallisesti KV liikuttaa lähes kaikkien viiden pelaajan voimin hyökkäysalueella. Ja Kantola pääsee lataamaan illan viidennen osuman ja KV johtaa 3-2.
Hannes Häkkilä. Sen jälkeen kokenut Elmeri Kaksonen. Hieman on kiekollisen pelin kanssa Ketterällä vaikeuksia ja KV käyttää välittömästi tilaisuuden hyödykseen. Purkaa imatralaisalueelle ja siellä käy vielä kokeilemassa Jere Kivimäki, että näinkö Ketterä kiekollinen menettäisi, kun nyt on paikka laittaa Kangasniemellä tyhjiin ja sinne menee Okko Kangasniemi, ottelun toinen maali ja KV johtaa ottelua 4-2. Okko Kangasniemi osui rankkarista aikaisemmin, ottanut toisessa erässä ja napauttaa nyt tyhjään imatralaisnuottaan 4-2 lukemat. Riittääkö tämä KV:lle? Riittääkö tämä KV:n joukkueelle? Ketterän peli on keskialueella sekaisin ja se on oikeastaan samaa kuvaa. Mitä ottelun kolmas erä on kiekollisesti osoittanut? Laukausten laatu, yksittäisten syöttöjen laatu. Siinä on Mestis historiansa suurinta temppua. Mikäli se tänään tämän ottelun onnistuu voittamaan, ja jälleen kerran Ketterällä on luukku tyhjänä. Eli kahden miehen ylivoimalla lähtee Ketterä hakemaan ratkaisua. Tuomala. Kaksi maalia Mestiksessä 2 minuuttiin. Se ei ole mikään mahdoton homma. Häkkilä pelaa karjalaisille. Karjalainen vielä maalin eteen ja siellä on! Siellä se on! Ketterä kaventaa. 1.44 on jäljellä ja lukemat ovat 2-4. Ketterä kaventaa ylivoimalla ja tässä haetaan myös asetelmia kohti maanantaista ottelua Tampereella. Voi hyvänen aika sentään, että saadaan tähän iltaan vielä draamaa. Elmeri Kaksonen avaa pudotuspelien maalitilin ja napauttaa tämän iltaisen ottelun tasoihin. Tai kaventaa siis maalin päähän. 1.44 jäljellä. Tästä tulee vielä aikamoinen trilleri. 1.44 on varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja Ketterä kaventaa lukemat 4-3. Ja kun Ketterä pääsee omista pois, niin Santeri Lipiänen vuoren varmasti singahtaa kuin 100 metrin juoksija vaihtoaitoon. Henri Karjalainen keskustaan kääntää maalista ylitse, sen jälkeen Kaksonen taistelemaan maalin taustalta. Ja nyt punnitaan joukkueiden sitkeyttä. Onnistuuko Ketterä tulemaan vielä tasoihin ja venyttämään tämän illan jatkoerään? Viivan kautta rauhallisesti Ketterä aloittaa. Kaksonen pudottaa Häkkilälle, jolta löytyy painava laukaus. Kaksonen vielä maalin kulmalle. Tila jää erittäin pieneksi ja siellä se on! Kiekko maalissa! Ja lukemat 4-4! Reimo Villeroos ei ole uskoa tätä tilannetta, eikä sitä varsinkaan ole kukaan uskoa kotikatsomoissa. Ketterä tulee tasoihin ja tässä hallissa nähdään jälleen kerran aivan käsittämätön draaman kaari. KV:llä ensin 2 maalin johto ja sen jälkeen Ketterä tulee maalin päähän ja tulee vielä tasoihin. Tämä voi olla pikkuisen dramaattisia vaiheita luvassa. Seuraavasta maalista tämä homma ratkeaa. Eli nyt pelataan niin kauan, vaikka huomiseen aamuun asti ei tässä ole kenelläkään mikään kiire. Tästä homma liikenteeseen. Ensimmäinen jatkoerä käytiin Ketterän KV:n kauden 2022-2023 puolivälin sarjan ensimmäisessä ottelussa, kun sieltä tulee ratkaisu! Sieltä tulee salaman nopea ratkaisu! Ja KV iskee 5-4, kun 11 sekuntia on jatkoerää pelattu. Ja katsokaa tätä kasaa! Ja Tampereella jatketaan tiistaina! Jos joku on, kun valmentajat puhuvat niistä tylyistä maaleista, niin tämän on oltava sitä tylyä osaamista, mitä löytyy KV:lta. 5
4. Ja tämä homma ratkeaa. Aivan käsittämätön ottelu. Kangasniemi pelaa keskustaan ja sen jälkeen avautuu Joona Korhoselle paikka. Ja Joona Korhonen iskee kyllä elämänsä maaliin tässä kohtaa. Ratkaisee ensimmäisen puolivälierän sarjan otteluvoiton KV-joukkueelle. Huhhuh, pistää nimittäin pikkusen hengästymään tämän iltainen kamppailu kaikkineen vaiheineen.